moikka kaikille ja tervetuloa takaisin mun YouTube-kanavalle. Tänään meillä on vuorossa toinen pihatreeni ja se on porrastreeni. Eli tehdään 5 eri liikettä ja sitten tehdään 3 kierrosta niitä. Mä näytän teille nyt ne kaikki liikkeet. Siinä oli sitten kaikki 5 eri liikettä. Eli tosiaan millaiset portaat vaan käy. Voi olla pidemmät tai lyhyemmät portaat. Ja sitten saataan tehdä ne portaat noilla liikkeillä. Ja tosiaan 3 kierrosta ja tehdään ne liikkeet putkeen. Ja sitten pidetään aina kierrosten välillä pieni tauko. Toivottavasti tykkäsit ja meet kokeilemaan tätä treeniä. Ja laita peukku ylähän, jos tykkäsit tästä videosta, ja jos et, niin alas, toivottavasti niitä ei tule. Ja tuo ensi videoon. Kiitos kun katsoit videoa, heippa!